Ja otat aina löysää pois. Heti kun tulee vapaa, siimaa löysää, niin ota kela. Ei siitä. Eiku mistä? Siitä vaan kammesta. Joo, se on hyvä. Onks toi kuin kirjalla toi jarru? Kiristä vähän jarru. Noin. Hyvä. Keltainen. Joo. Mikä se on iso hauki? En mä tajuu mikä tää on. Joo. Se on iso. Tässä on jarru. Se on sellainen 8 ainakin. Ei lähde menemään. Se on iso. Se on iso. Nyt tulee iso. Tämän kevään isoin. Onko näin? On. Herra Jumala. Ja taas hei, taas. Pidä noin vähästä. Noin. Hyvä. Suoraan ei siimaa, että se on just ton vavaan kanssa. Antaa sen isku, se tekee iskuja. Joo. Voinko mä nyt kelata? Sä voit kelaa, kato, silloin kun se ampasee, niin jarru antaa myöden. Joo. Me ei voida vetää tätä sukkana, se katkaisee muuten. Se on vielä tuolla aika syvällä. Että... Se täytyy saada uimaan tuohon pintaan. Niin pitää. Kyllä se tulee. Kato jumalauta mikä bonga! En mä uskalla enää uimaankaan mennä. Ota vielä ylemmäs sitä. Jumalauta! Joo, ei mitään hätää. Ei mitään, antaa se väsyy vaan. Se on. Pauki auki varmaan. Se on niin vahva. Niin on. Voisi olla Kelaa vaan vähän, nyt se tulee jo. Vähän. Joo, nyt se tulee jo jonkun verran. Näitkö sä mikä kokoinen mölli se on? Vedän valmiiksi siellä lähet, sitä ottaa ihan... Joo, mä katson vaan, ettei se pelkää se muuten Joo, ampatti tossa. noin. Joo, on se iso. Mutta se tottuu siihen, kun se pidetään. Ei, nyt se menee, nyt se menee. Kuuton. Ei, vedetään, antaa se vaan ihan rauhassa tulla. Joo, ja kelaat, sä et saa antaa sille yhtään löysää, se on koko ajan pidettävä siima Joo, kireellä. juuri näin. Muuten se irrottaa itsensä. Nyt, siitä. Nyt se tulee, nyt tulee. Yes, siinä! Siinä! Loistavaa! Onko vielä epäselvää, kuka joukkue voittaa? Loistavaa! Se on iso! Heikka, nyt voit sanoa jo, että kädet nostaa. Mutta nyt varovasti, ei se nostaa sen Kakkonen! Mahtavaa! Loistavaa! Hyvä! Ikinä nähnyt näin isoja kaloja, herra jumala. Siinä on. Sinne menee nyrkki poikineen suuhun. Niin on. Ai kauheeta. Niin, sit varokaa, ettei se nappase siellä. Onhan meillä aina puntari.